tyytymättömyys kehoon on todella kokonaisvaltaista. Mulla se vaikutti siihen, että heti kun mä aamulla heräsin, niin mä katoin peiliin sen lukioaikoina. Että tää ei ole riittävää, mä tarvin enemmän, mä tarvin paremman kropan. Ja siitä tavallaan tuli se sun elämäntehtävä. Ja sitä kautta se elämä kaventui todella paljon. Että kaikki muut harrastukset, sosiaalinen kanssakäynti ja muu, niin jäi ihan taka-alalle. Että se vie elämän ja se vie voimat.